Savon ammattiopisto kouluttaa ammattilaiset töihin ja tienaamaan. Prosessiteollisuudessa tuotetaan, käsitellään ja jalostetaan muun muassa sellua, paperia kautta kartonkia, lannoitteita, polttoaineita, voiteluöljyjä, lääkkeitä, sairaalatarvikkeita, mehuja, virvokkeita, meijerituotteita, elintarvikkeita, puhdistusaineita ja maaleja. Prosessin hoitajana ohjaat ja valvot edellä mainittujen teollisuuden laitteiden kunnossapitoa. Työskentelet operaattorina, käynninvarmistajana, käyttöpäivystäjänä tai prosessiohjaajana erilaisissa tehtaissa, kuten sellu- ja kartonkitehtaissa, lannoite- ja kemikaalitehtaissa, öljynjalostuslaitoksissa, energialaitoksissa tai vesi- ja jätevesilaitoksissa. Luonteenpiirteisiisi kuuluvat huolellisuus ja pitkäjänteisyys. Työskentelet tiimeissä ja olet kiinnostunut luonnontieteestä, tuotantoprosessien hallinnasta, prosessin ohjauksesta tai kemian teollisuuden ympäristöosaamisesta. Kuuntele sisintäsi, koulutus tekee hyvää!